Olen Mervi täällä, moi. Mä sain tuossa aikaisemmin hyvän kysymyksen siitä, että miksi mä talutan hevosia löysällä narulla, silleen pitkällä välimatkalla. Ja ajattelin siitä sitten tehdä teille erikseen ihan videon. Eli tosiaan, mähän talutan hevosia sillä tavalla, että ne seuraa mua semmoisen hyvän välimatkan päässä, parin kolmen metrin päässä. Ja niin, että mulla on se naru enimmäkseen löysänä, ja vain jos sitä hevosta tarvitsee korjata jollakin tavalla, niin sitten se naru kiristyy tai vaikka heiluu tai muuta. Ja se, miksi mä talutan hevosia niin suurin tekijä siinä on turvallisuus, eli se on turvaetäisyys. Nämä etäisyydet on nykyaikana tuttuja. Niin, sen takia turvaetäisyys, että ensinnäkin, jos hevonen on tuossa mun vieressä, mikä on se tavallisin tapa taluttaa hevosta, niin jos se säikähtää, kun se on tuossa jotakin, joka on tuolla, niin tietysti loogisin suunta sille on ehkä lähteä tonne, ja mä olen siinä tiellä, mutta se ei välttämättä sitä hevosta haittaa siinä vaiheessa, kun se pelkää jotakin. Toki siinä auttaa se, että jos se kunnioittaa minua hyvin, niin silloinkin kun se pelkää, niin se ei lähellekään niin helposti mene minun ylitseni silloin, varsinkin jos minä jotakin teen. Mutta jos se on niin lähellä ja tulee yllättävä tilanne, niin mulla ei myöskään ole kauheasti aikaa reagoida siihen, että jos se on suoraan tuossa mun vieressä ja sitten se yhtäkkiä säikähtää jotakin. Eli mulla ei ole välttämättä aikaa niin kuin korjata tai sanoa jotakin tai tehdä jotakin, että mikä saisi sen sitten väistämään minua. Ja sitten tosiaan just se, että mä olen helpommin niin kuin siinä jaloissa silloin. Mutta jos meillä on etäisyys, se vaikka pari metriä, niin voitte siitä miettiä, että kun se ihminen on täällä ja hevonen täällä, niin miten paljon sillä on tilaa mennä täältä ohi verrattuna siihen, että ne ihmisen ja hevonen on näin tässä vierekkäin. Eli että sillä hevosella on tilaa väistää minua myöskin jossakin äkkitilanteessa. Esimerkiksi kun se säikähtää, mitä tietysti saaliseläimellä saattaa sattua. Sen lisäksi minulla on aikaa reagoida, eli että jos me ollaan tämmöisellä pidemmällä välimatkalla ja se tekee täällä jotakin, niin mulla on aikaa tehdä jotakin, myös korjata, ehkä kertoa sille jotakin verrattuna siihen, että se on tässä ja jotakin tapahtuu. Niin mä olen nopeammin siellä jaloissa. Eli ne on yhdet tärkeät asiat siinä, että miksi se on niin kuin turvaetäisyys. Myöskin, jos se hevonen pyrkii ihmistä jollakin tavalla liikuttelemaan tai saamaan ihmiselle jotakin tunnetiloa ja aikaan, niin esimerkiksi hyppimällä pystyyn siinä vieressä on siis sellaisia hevosia, mitkä pyrkii liikuttelemaan ihmisiä. Se on niistä jostain syystä palkitsevaa. Ja ne saattaa tehdä sitä sillä tavalla, että ne menee ja yrää niin kuin lavalla yli tai hyppää pystyyn tai pukkii tai pökkii tai jotakin tällaista. Niin tämä hallintakeino häviää hevoselta, jos et sinä ole siinä vieressä. Eli yksinkertaisesti sä oot niin kaukana, että se ei yltä sitä tekemään, niin se jo niin kuin helpottaa siihen, että sille ei ole sitä hallintakeinoa. Ihan vasta kävin eräällä tallilla, jossa mentiin ihan lastaus kouluttamaan kyllä tai menin. Ja sellainen isohko, puoliverinen, niin hyvin paljon hyppi pystyyn siinä taluttaessa. Ja laitettiin narupäitset sille päähän ja mä opetin sille peruutuksen kaukaa sillä tavalla, että mä sain sen kauemmas minusta ja sitten myöskin pysymään siellä. Niin silloin kun se oli siinä minun vierellä ja se tässä hyppi pystyy ja se on kahden kokoinen verrattuna minuun, niin kyllä pelotti ja hirvitti milloin jään jalkoihin, vaikka se ei varmastikaan sitä olisi tehnyt, koska se oli niin kuin selkeästi semmoinen keino vähän niin kuin säikytellä ihmistä ja saada ihmistä tekemään jotain, mitä hän nyt koki palkitsevaksi siinä. Mutta sitten kun mä opetin sen peruutuksen sieltä kaukaa niin, että sain sen hevosen minusta kauemmas, niin sitten kun se hyppii pystyyn siellä, tiettäkö, niin kuin 3 metrin päässä, niin minähän sitten sitä kahtelin vaan, että aijaa, tuommoista teet. Että no, minua ei hirveästi kiinnosta, että hypit siellä 3 metrin päässä pystyyn, että siinäpä hän hypit. Ja toki siis peruuttamalla korjasin sitäkin, mutta että mulla oli ihan sama, jos se 3 metrin päässä hyppii pystyyn verrattuna, että se tässä niin kuin 20 sentin päässä hyppi pystyyn, niin silloin alkuun, niin kyllä niin kuin hirvittää. Ja sitten kyllä mä niin kuin mietin siis
monesti tämmöisessä tilanteessa sitäkin, että ihmiset on vaan hirveän rohkeita, että mä en ole niin rohkea, että mä en ole niin rohkea, että mä joka päivä uskaltaisin ja kokisin niin kuin kivaksi sitä semmoista hevosta, niin vaikka taluttaa ja tehdä semmoisen hevosen kanssa, mikä tekee sellaista, että se vaikka hyppii pystyyn tai jyrää ihmisen yli tai pökkii ja pukkii ja näpsii vaikka, niin kuin, että ei, semmoista se ei ole niin kuin ollenkaan kivaa. Ja että silloin niin kuin en koe, että meillä olisi jotenkin hyvä yhteistyö sen hevosen kanssa ja niin kuin hyvä suhde, että se hevosella on joku tarve tällaista niin kuin tehdä edes. Että pelottaisi kyllä, jos se on kahdella jalalla siinä vierellä vähän väliä. Niin en toki tiedä siis, että oliko se nyt niin kuin sen takia, että siinä oli se koppi vaikka tällä hevosella vai mikä se aiheutti sillä hevosella. Mutta että tosiaan ihan... Koppi oli siinä vaiheessa vielä kaukana, ja että vaihdettiin vasta päitsiä ja muuta, niin siinä jo tuli sellaista käytöstä. Ja tosiaan, että olen muillakin hevosilla tällaista tavannut ilman sitä kuljetuskoppia. Ihan jossakin arkitilanteessa. Niin se, että ei tarvitse ollakaan niin rohkea, että munkaan ei tarvinnut olla, kun mä pyysin sitten sen hevosen kauemmaksi minusta. Ja sitten oli helppo olla rohkea, kun se siellä 3 metrin päässä hyppii pystyyn. Ihan hirveän paljon turvallisempaa tosiaan se, kuin että se on siinä ihan vieressä ja siinä hyppii pystyyn tai jyrää lavalla yli tai kiertää semmoista raviympyrää pientä siinä ympärillä. Niin. Ja siis, että kun ei ole mitään tarvetta niin kuin joka päivä arjessa sellaisen kanssa toimia, vaan voi olla paljon helpompaakin se elämä. Niin nämä on oikeastaan ne semmoiset isoimmat turvallisuusseikat, mitä siinä tulee. Tai jos hevonen on vaikka jännittynyt, tepaastelee tai muuta, niin se taas on vähän turvattompaa se ihmisen siinä vierellä olla. Ja sitten toisekseen, kun se hallintakeino on yleensä se, että sit pidetään päitsistä tai narusta vaan niin kuin kiinni, että se ei niin kuin lähde. Ja siis silleen, että no... Kyllä mullakin tätä hauista on, mutta en minä silti sitä 500 kiloista hevosta kyllä niin kuin siinä pidä, jos se ei halua siinä pysyä. Ja monesti niin kuin semmoinen vaikka jännittynytkin hevonen, niin se ei sillä, että sitä vaan pidetään siinä, niin sehän ei niin kuin rentoudu, vaan sehän jännittyy lisää ja pyrkii siitä paineesta pois, että kun se ihminen yrittää sitä pitää. Että Niin. Niin siksi se keino ei yleensä vie sitä ongelmaa pois, että me vaan yritetään pitää ja yritetään vaan niin kuin hallita se siinä. Mutta jos apuna käyttää näitä harjoituksia, mitä mäkin niin kuin maastokäsittelykurssilla opetan, niin sitä kautta se hevonen niin kuin oppii sille kannattavamman tavan tehdä niitä asioita. Ja se tietysti halutaan, että sille se kannattava tapa on se sama tapa, mitä me halutaan sen tekevän, mikä on meille turvallista ja helppoa ja vaivatonta. Eli että ei sitä, että pitää oikeasti yrittää niin kuin voimillansa sitä 500 kiloista eläintä vaikka jotenkin niin kuin hallita, koska siis meidän voimat ei vaan yksinkertaisesti riitä siihen. Niin sitten toisekseen se ei tuo siihen rentoutta siihen hevoseen, vaan enemmänkin se helposti oppii menemään sitä painetta vasten. Maisa, ystävä. Niin. Ja mitäs mulla muuta? Sitten siinä on myöskin siis se, että kun mä hevosta talutan löysällä narulla, niin siellä päitsissä ei tosiaan ole semmoista niin kuin jatkuvaa painetta verrattuna siihen, että sitä talutetaan siitä päitsien läheltä tai parhaillaan vielä niin kuin päitsistä, ja pidetään se naru kireällä. Toiset hevoset oppii sietämään sen, että siellä on koko ajan painetta. Niin kuin esimerkiksi kuolaintuntuma on koko ajan painetta. Ja ne turtuu siihen. Ja periaatteessa turrutetaan siihen kuolaintuntumaan. Ja siksi kannattaisi turruttaa vaan hyvin kevyen tuntumaan, eikä sellaiseen vahvaan. Ja sama juttu niin kuin niiden sen taluttamisen kanssa. Elikkä... On paljon parempi, jos sitä hevosta ei kauheasti paineille turruta, vaan niin, että se pystyy pienestä paineesta toimimaan ja reagoimaan pieneen paineeseen niin kuin rennosti. Jotkut hevoset ei oikein niin kuin siedä sitä semmoista jatkuvaa painetta sillä päitsissä, mikä on helposti vähän semmoinen, tiedätkö, välillä vähän nykäisee ja
semmoinen vaihteleva, että sehän ei ole ihan tasainen koko ajan päitsissä, vaan että jos sä talutat ja kävelette vaikka, niin kyllähän se sieltä välillä vähän nykii, jos siellä on semmoinen pieni paine päällä. Ja että saatatte yllättyä siitä, että miten se helposti siellä on se paine päällä, että sen narun pitää oikeasti olla löysä, että siellä ei sitten sitä ole. Niin kaikki ei sitä siedä. Toiset alkaa niin kuin jännittyä siitä ja alkaa siksi tehdä just vaikka jotakin sellaista, että hyppii pystyyn tai pyrkii jollakin tavalla siitä tilanteesta pois tai jyrää sitä painetta vasten, että lähtee vaikka omille teilleen tai muuta tämmöistä. Että, ja toiset tosiaan just niin kuin, että oppii vaan niin kuin menemään sitä painetta vasten enemmän, kun se on siellä jatkuvasti. Mä haluaisin, että hevosella olisi mahdollisimman paineeton tila silloin, kun se tekee sitä, mitä mä sen toivon tekevän. Ja tää on esim. Ratsastuksessa se, että kun sanotaan, että ei saa matkustella, niin mä oon täysin eri mieltä. Mä oon sitä mieltä, että mahdollisimman paljon pitää matkustella, eli olla häiritsemättä sitä hevosta. Eli silloin, kun se tekee niin kuin me toivotaan, niin silloin matkustellaan, sama tehdään taluttajassa, niin kauan matkustellaan. No, siinä ei ehkä voi ihan samalla tavalla ajatella, mutta siis ymmärrätte ehkä mitä tarkoitan. Eli että sille vaan kävellään ja talutetaan ja hevonen seuraa löysällä narulla perässä, kun se tekee niin kuin me toivottaisiin sen tekevän. Ja mä niin kuin talutan hevosta sillä tavalla, että mä en pyydä sitä sillä niin kuin paineella koko ajan tulemaan siellä mun perässä, vaan että mä haluan opettaa sen niiden päitsien ja narun avulla seuraamaan minua, eikä niinkään niin kuin sitä painetta, että kun mä vaikka vedän tai vien sitä johonkin. Vaan että se seuraa minun kehoa. Kun minä kävelen tonne, niin hevonen tulee tonne, ja kun mä kävelen tonne, niin hevonen tulee perässä sinne. Elikkä siksi myöskin, kun mä opetan niin, niin sit ihan perusmaastakäsittelyharjoitusten avulla mä pystyn opettamaan sen hevosen seuraavaan mua irti. Mitä herkempi hevonen, sitä nopeammin, ja mitä vähemmän se motivoituu ihmisen kanssa olemisesta tai rapsutuksista, niin sitä enemmän se sitten vie aikaa. Mutta herkillä hevosilla onnistuu yleensä tosi nopeasti. Ja tosiaan, että kun sen opettaa seuraamaan ihmistä, ihmisen kehoa, kehon kieltä, ja sitten ne apuvälineet, ne narupäitset ja narut on vaan siinä, tai normipäitset ja norminarut on siinä vaan niin kuin apuvälineenä, niin silloin se on helppoa, koska ne apuvälineet on vaan korjaamiseen, ja että sitä ei tarvitse koko ajan niin kuin hallita sitä hevosta niillä, vaan että se haluaa seurata ihmistä ja motivoidaan se niin kuin siihen. Eli siinä on musta niin kuin aika monta asiaa, miksi minä haluan taluttaa hevosta löysällä narulla ja niin, että se seuraa mua semmoisen turvaetäisyyden päässä, mitä myöskin omaksi tilaksi kutsutaan. Mulle muistiinpanotkin. Elikkä, joo, ja siis sitten tosiaan näitä harjoituksia sitten seuraa keskittyminen ja rentous, elikkä kun saadaan se hevonen keskittymään ihmisen pyyntöihin ja niihin tehtäviin, niin sitten se myöskin alkaa rentoutua. Ja sitä me halutaan. Me halutaan rauhallisia ja rentoja hevosia, mitkä ei jännitä, millä ei ole kiire millekään, vaan että ne voi rauhallisesti ja rennosti tehdä asioita meidän kanssa. Koska semmoinen kiireinen ja jännittynyt hevonen, niin sen kanssa on paljon turvattomampaa asioita tehdä, sattuu vahinkoja. Ihminen joutuu käyttämään voimaa siihen, että se saa sen hevosen pidettyä jollakin tavalla niin kuin hallinnassa ja niin edelleen. Turvallinen ja ihmisen niin kuin rauhallinen ja rento ja ihmisen keskittynyt hevonen on myöskin niin kuin turvallisempi hevonen. Ja mä sanon siksi aina turvallisempi enkä turvallinen, koska siis täysin turvallista toki eläimestä ei voi saadakaan. Robottia siitä ei ole tarkoitus tehdäkään, vaan että sen tulee säilyä myöskin tietysti eläimenä. Niin siksi sanon aina, että turvallisempi, vaikka siis hyvin turvallisiahan niistä saa kyllä koulutuksella aikaan ja sillä, että kivut hoidetaan, kun niitä tulee niin mahdollisimman nopeasti. Mutta tietysti täysin turvallista ei saa. Mutta että silleen, jos ajattelette, että mä oon ongelmahevosten kouluttaja, mulle aika harvoin sattuu mitään. Nyt pitkästä aikaa sattuu, että peukalo pikkasen vääntyi lastauskoulutuksessa, mutta siinä olikin todella, todella haastava lastauskoulutettava kyseessä. Mutta sitä ennen mä en nyt niinku muista, että
milloin mulle olisi jotakin niin kuin oikeasti silleen sattunut. Siitä on muutama vuosi varmaan aikaa, että kylkiluut on murtunut, mutta aika harvoin on onneksi minulle sattunut mitään. Ja yksi syy on siihen, että en ole rohkea, en ole liian rohkea. Ehkä mä nyt jonkun mielestä olen rohkea, mutta että en ole semmoinen ylirohkea. Mun mielestä tyhmä rohkeus on tyhmyyttä eikä rohkeutta. Että niin kuin parempi on se, että on hyviä keinoja niin, että voit tehdä niitä asioita turvallisesti ja että teet niitä oikeasti niin, että vahinkoja ei satu. Niin se on mun mielestä järkevämpää kuin semmoinen tyhmän rohkeus. Mutta joo, siis nämä niin kun erityisesti turvallisuusnäkökulma ja sitten se, että siitä tulee niin kun hirveän paljon helpompaa, paljon vähemmän tarvitsee käyttää niin kun voimaa, pääsee paljon vähemmällä paineella, kun sen hevosen kouluttaa näillä maastokäsittelymetodeilla. Niin ne on ne syyt, miksi itse niinku niitä käytän. Ja se, että mä haluan, että mulla on sen hevosen kanssa kivaa arjessa. Me molemmat tiedetään, miten tää homma meillä toimii. Meillä on tietyt rutiinit, mitä me tehdään. Ja että miten tietyt asiat vaikka aina niinku korjataan. Ja miten mä kerron, että hei, hyvä, teit oikein, tätä halusin. Niin silloin meillä niinku homma pelaa ja meillä on hyvä suhde sen hevosen kanssa. Ja se on se, mitä itse tavoittelen, että molemmilla on kivaa yhdessä, eikä kummankaan tarvitse pelätä. Hyvä. Kiitos, että kuuntelit.